päin. Miten saada henkilöstö motivoitumaan paremmin, siis nimenomaan niin, että löytyy se sisäinen motivaatio. Ja miten saada itsestä enemmän irti. Ja samaan aikaan, että siis itsestä enempi irti, mutta samaan aikaan mä haastan siihen, että työskennellään älykkäämmin, ei kovemmin. Tehdään siis töitä niin, että nautitaan siitä enemmän. Siihen voi liittyä yksi ikävä takapotku, mutta mä palaan siihen sitten vähän myöhemmin. Tässä päivän teema. Se, mikä on hyvä pitää mielessä, niin on se, että persoonallisuus ei juurikaan muutu. Se, mikä me olemme saaneet, niin se on, mikä se on, mutta käyttäytyminen on valinta. Käyttäytymismallit meillä ajan kanssa kehittyy ja muuttuu. Jos joku teistä olisi tuntenut minut 30-35 vuotta sitten nuorena pojankossina, niin voisitte ihmetellä, että miten siitä mustavalkoisesti maailmaa katsovasta ihmisestä on voinut tulla noinkin harmaa, ihan kirjaimellisesti, tai jotain muuta vastaavaa. Käyttäytyminen on se, mitä me valitaan tietoisesti tai tiedostamatta. Ja käyttäytymistä, sitä mitä me käyttäydymme, ei se, mitä me olemme saaneet persoonallisuuteen, se ei sido. Eli me voimme vaihtaa, muuttaa omaa käyttäytymistä halutessamme. Hyvä esimerkki, otanpa ihan oikein omakohtaisen esimerkin, miten ympäristö vaikuttaa käyttäytymiseen. Minulla on tunneälyn osa-alueella säännöt, kulttuuriset normit, luontaista pyrkiä hieman ravistelemaan niitä. Ja sen seurauksena aina välillä saan poliisilta todistuksen siitä, että olen ravistellut sääntöjä hieman turhan runsaasti tuolla liikenteessä. Ja käyttäytyminen muuttuu ihan kummasti sen jälkeen, kun niitä todistuksia on lyhyen ajan sisällä tullut 2 kappaletta. Eli voin vaihtaa käyttäytymisen, vaikka persoonani ei muutu. Ja se on tärkeää pitää mielessä. Tunneäly on siis sitä, millainen minun persoonani on. Miten se on rakentunut, mistä se on muodostunut. Joskus ehkä kuulette, että harjoittelemalla voi kehittää stressinsietoa. Jokainen, joka kertoo teille, että harjoittelemalla voi kehittää stressinsietoa, huijaa teitä. Te olette saaneet tietyn tavan, tietyn ominaisuuden sietää stressiä, ja se on käytännössä siinä paikallaan. Se, mitä te voitte harjoittelemalla kehittää, on kuinka te käsittelette tilanteita, jotka johtavat stressaantumiseen. Onko teillä työkalut, menetelmät, joiden ansiosta te ette stressaa? Olen tehnyt töitä hyvinkin korkeassa asemassa olevien henkilöiden kanssa. Ja esimerkiksi Suomessa on eräs kaikki, jotka ovat tässä paikan päällä tai kuuntelemassa, kaikkien tuntema henkilö erittäin korkeassa asemassa. Ja hänellä on alhainen stressinsieto. Siitä huolimatta hän on menestynyt tehtävässään erittäin hyvin, koska hänellä on ne työkalut, joiden avulla hän huolehtii siitä, että hän ei stressaa. Kun me ymmärrämme, millainen me itse olemme, mistä meidän maailmamme rakentuu, niin sen jälkeen me pystymme vasta ymmärtämään, millaisia toiset ovat. Tai miksi me käyttäydymme jotenkin oudosti, josta tulee hulluja seurauksia. Mulla itselläni on henkilökohtainen puute, vamma. Mun vammani on se, että mulla on poikkeuksellisen korkea empaattisuus. Ja mun on hyvin vaikea ymmärtää ihmisiä, jotka eivät ole yhtä empaattisia. Ja siitä tulee sitten kaiken näköisiä seurauksia. Olen toiminut hölmösti monessa suhteessa, kun olen yliempaattinen. Ymmärretään itseämme, pystytään ymmärtämään muita. Sen jälkeen pystytään lähteä rakentamaan sitä, että miten me käytämme ominaisuuksimme, mitä me teemme niillä. Monelle voisi tulla ehkä yllätyksenä se, että samaan aikaan, kun minä olen täällä äänessä, niin minä olen itse asiassa hyvin introvertti, hiljainen ihminen. Ristiriitaa siinä, että miltä mä näytän. Mutta siis mä käytän joitain muita vahvuuksiani, joiden ansiosta mun on helppo ja luontaista olla täällä äänessä, vaikka en olekaan puhujatyyppi. Ja kun nämä palikat on kunnossa, niin sen jälkeen päästään siihen, että kuinka me saamme itsemme oikealla tavalla ymmärretyksi. Ja oikealla tavalla ymmärretyksi tuleminen tarkoittaa sitä, että miten ne muut ihmiset lähtee viemään asioita siihen suuntaan, mihin me halutaan. Miten muutokset, toteutukset ja niin edelleen menee oikeaan suuntaan. Et se on se iso juttu, joka tunneälystä tulee. Pystymme tietysti myöskin saamaan itsellemmekin ymmärretyksi, että mitäs mä oikeasti haluan, mihin mä oikeasti olen menossa.
Menestyvät johtajat, kaikki menestyvät johtajat käyttävät tunneälyä. Kaikki menestyvät johtajat käyttävät yleensä jonkinnäköistä apua, mentoria tai muuta, joka antaa heille palautetta siitä, miten he käyttävät persoonallisuuttaan, ja sitä kautta he kehittävät sitä kykyään ja taitoaan, miten mennä oikealla tavalla eteenpäin niin, että ne toiset lähtee toteuttamaan asioita. Tämä on sellainen iso tärkeä asia. Työelämässä menestymisen tekijät. Tunneälystä ihan sen verran askel taaksepäin, että tunneälymalleja on kovin erilaisia. Ja se malli, jota me johtajuustaidossa käytetään, rakentuu ja fokusoituu nimenomaan työelämän tarpeisiin. Me puhutaan siitä, mitä työelämässä tarvitaan. Ja tutkimuksen mukaan niin seuraavat osa-alueet on olennaisia työelämässä menestymisen kannalta. Yksi niistä on päätöksentekokyky. Miten me tehdään päätöksiä uusista asioista. Me saadaan vuorokauden aikana 40 000–60 000 signaalia. Niistä suurin osa on meille tietyllä tavalla tuttuja, ja meidän aivot työstää sen nopeasti ja mennään eteenpäin. Ei tarvitse pohtia ja niin edelleen. Monet sanoo, että mä oon nopea päätöksentekijä, mutta sitten kun ruvetaan käymään sitä keskustelua, että mitä se nopeus oikeasti tarkoittaa, niin se onkin ihan toinen juttu, koska nyt päätöksentekokyky vanhasta asiasta ei ole päätöksentekoa, vaan se on vanhan päätöksen toistamista. Miten tehdään päätöksiä uusista asioista, kuinka pitkään mietitään, kuinka pitkään kootaan informaatio, vai onko se niin, että karkeasti sanottuna niin auto vaihtuu kuin näin kivan värisen auto. Seuraava merkittävä elementti työelämässä menestymisen kannalta on motivaatio. Miten nähdään maailma? Onko se riskejä, negaatioita, onko se mahdollisuuksia, positiivisuutta? Osa katsoo asioita riskien kautta ja osa mahdollisuuksien kautta. Miten te katsotte? Miten te viestitätte? Jos te viestitätte organisaatiolle, että ei, tämä ei ole mahdollista tai tuo ei ole mahdollista, niin se helposti toteutuu se viesti. Tässä pari minuuttia ennen kuin aloitettiin, eräs läsnäolija kävi puhelinkeskustelua asiakkaan kanssa ja kertoi asiakkaalle, että hoidetaan tämän jälkeen, että me tulemme illalla ja niin edelleen. Siinä selkeästi keskustelussa mentiin mahdollisuuksien kautta. Hän ei sanonut asiakkaalle, että ei, en voi tulla nyt, vaan hän sanoi, että tulen myöhemmin. Yksi tapa katsoa maailmaa. Vaikuttavuus. Puhutko, oletko äänessä vai kuunteletko muita? Kumpi on sinulle tärkeää? Oletko sinä, jonka aina pitää sanoa viimeinen sana, vai annatko sinä sen tilan muille? Ja tärkeää on muistaa se, että kun mä puhun näistä osa-alueista, mä puhun tunneälystä, ei ole olemassa oikeaa eikä väärää. Olennaista on se, että me tunnetaan itsemme, jotta me osataan käyttää meidän vahvuuksia oikealla tavalla. Mukautuvuus. Miten mä näen mahdollisuuksia, uusia asioita? Kun joku tulee ehdotuksen kanssa, niin onko se vastaus ei, koska näin ei ole koskaan ennenkään tehty, vai onko se vastaus, että hetkinen, katsotaan mitä tämä voisi olla? Tämän päivän muuttuvassa maailmassa tämä mukautuvuus on ehkä yhä semmoinen korostuva asia, että meidän pitää olla valmiita vastaanottamaan uusia ajatuksia ja lähteä kehittämään ja viemään asioita siinä eteenpäin. Sitten on empaattisuus. Mä mainitsin jo tästä omasta ongelmastani, liiallisesta empaattisuudesta. Empaattisuus on hyvä, mutta kuten kaikki muutkin ominaisuudet, ne pitää peilata siihen työtilanteeseen, missä ollaan, missä työtehtävässä, missä ympäristössä ollaan. Empaattisuuden yksi esimerkki omasta taustastani, kun olin rehtorina, niin oppilashuollossa korkean empaattisuuden omaava henkilö oli oikeasti aika pelottava, koska hän rupesi elämään niitä tukea tarvitsevien nuorten elämää 24/7 ja puolessa vuodessa poltti itsensä burnout-lomalla. Samalla kun se oli hänen vahvuutensa, hän pääsi lähelle niitä nuoria, samalla se oli hänen heikkoutensa. Tunnollisuus. Tunnollisuus rakentuu kahdesta osa-alueesta. Siellä on nämä prosessit, rakenteet, miten tehdään asioita, miten toimitaan. Ei ehkä ainakaan tutuille tule yllätyksenä, että minä insinöörinä olen se, joka pidän prosesseista, on tavat, mallit tehdä töitä. Ja sitten on nämä perinteet ja kulttuuri, ja sitten se puoli minusta on taas sitä haastavaa, niin kuin mainitsin. Palaan tähän asiaan sitten tuolla vähän myöhemmin vielä uudestaan. Sitten on stressinsieto. Kestää. Se ei välttämättä ole hyvä, että kestää. Varsinkin jos esimiehellä on korkea stressinsieto, niin hän ei välttämättä huomaa,
että se työyhteisö on stressaantunut, kun hän ei itse ole stressaantunut. Et siinäkin on niin se hyvä, että esimies pystyisi ymmärtämään, että muitakin joku asia stressaa, kuormittaa, koska kuormittuminen, stressaantuminen aikaansaa toimintakyvyn laskua. Ensin se lisää toimintakykyä, mutta tietyn rajan jälkeen hyvin nopeasti toimintakyky romahtaa. Sitten on tunteiden hallinta. Räiskyy ja paukkuu, toiset tekevät suurta draamaa, anteeksi Laura, siitäkin, että kynsi menee poikki, niin siitä voi saada suurta draamaa, jota hämmästyttää. Ja sitten on niitä, jotka voittavat Wimbledonin tennisturnauksen ja ilmekään ei juuri värähdä. Ainakin vanhempi ikäpolvi saattaa muistaa Björn Borgin ja hänen jäämiä silmeensä. Tai ehkä Formula 1 puolelta saattaisi tulla joku mieleen, että millainen onkaan. Ja sitten on se minäkuva. Yksi hyvä esimerkki minäkuvan vinoumasta tulee siitä, kun olen kouluttanut automyyjiä. Ja sinne tulee nuoria kavereita, jotka on täynnä intoa, ja he kertovat, että he myyvät vaikka hiekkaa Saharaan. Ja heidän minäkuvansa on, he kuvittelevat itsensä suuremmaksi itsestään enemmän kuin mihinkä eväät oikeasti onkaan. Ja se johtaa myyntitilanteessa heillä siihen, että pikkuhiljaa he epäonnistuu, kompastuu ja kaatuu. Tämä minäkuvan ymmärtäminen ja tunnistaminen ja hyväksyminen, niin se ei olekaan niin helppoa. Ja se, että mikä se minun minäkuva on suhteessa muihin, niin sitä pitäisi aina jaksaa penkoa ja katsoa ja kaivella esiin. Ihmisten erilaisuus on osa tuota äskeistä maailmaa. Tässä on toisessa ääripäässä tuolla ykkösen kohdalla jonkun ihmisen skaala, vaikkapa tunteiden ilmaisussa voi olla 0–30. Ja sitten siellä toisessa laidassa on ihminen, jonka skaala on 0–3000. Nämä kun pannaan käymään keskustelua keskenään, niin siinäpä sitä onkin sitten ihmettelemistä, että miten he ymmärtävät toisiaan. Kukaan ei pysty ymmärtämään täysin kaikkia. Että se on niin syytä ymmärtää ja hyväksyä, että on ihmisiä, joita en pysty ymmärtämään. Se vaan menee niin. Me voidaan kuvitella, että me ymmärretään, mutta kun me puhutaan ja vaikka me käytetään samoja sanoja, niin siltikään me ei ymmärretä. Me voidaan opetella menemään lähemmäksi toista ja sitä kautta päästä yhteisen ymmärrykseen. Eli kun tuossa nyt näette tuon katkoviivan tuossa oikeassa, niin siitä tuolla taustalla nousee tuonne vasempaan yläkulmaan nuoli. Niin kuin tuo 0–30 ihminen on niin kuin täysissä ja tuo toinen on vasta niin kuin normaali arjessa, niin siitä huolimatta se normaali arjessa oleva on sille toiselle lähes mahdoton käsittää. Tämä on aivotutkijoiden kertomaa tietoa, että tämä ei ole edes minun itse keksimäni, vaan minua viisaammat ovat tämän luoneet. Kun me puhutaan siis tästä erilaisuudesta, tästä toisinpäin sanottuna, tekemällä jonkun testin me saadaan tietoa, että missä kohtaan me ollaan, millainen me ollaan. Siinä on henkilöt A ja B. Mitä lähempänä tätä isoa massan keskiosaa ollaan, sen laajempi tuo joustavuusalue on, niin kuin tuossa näkyy, tuo vähän pidempi vihreä katkoviiva. Mitä enemmän mennään tuonne laitaan, sen kapeammaksi se muodostuu. Ja nämä on ihan täysin normaaleja ja mahdollisia ihmisiä, kumpikin, mutta siitä huolimatta ne voivat käydä keskustelua jostain asiasta. Ja sinne jää aukko, sinne jää reikä. Ne puhuvat samoilla sanoilla, puhuvat samoista asioista ja silti ei tule sitä yhteistä ymmärrystä. Eli tunneäly auttaa luomaan tähän työkaluja. Mulle itselleni, mä oon tämmöinen kellonatsi, että jos aloitetaan johonkin aikaan, niin mä pidän siitä kiinni. Niin voitte kuvitella, kun mä oon Intiassa ja me siellä sovitaan sitten paikallisen väen kanssa, että tehdään tämä asia heti. Minulle se heti tarkoittaa, että 5 minuutin sisällä aloitetaan. Ja sitten intialaisille se heti tarkoittaa, että 2 päivän sisällä, jos keritään, niin hyvä. Siinä oli pikkasen aukkoa, jossa oli opettelemista puolin ja toisin. Tämä on tärkeää niin muistaa, että me haetaan niitä työkaluja, jolloin me päästään tuon aukon ylitse. No niin, miten saada lisää myyntiä? Miten käyttää tunneälyä siihen, että saa lisää myyntiä? Ensin vähän taustaa. Myyjän taidot ja asenne ratkaisee sekä kaupan että katteen määrän. Maria Fisher on tästä tehnyt tosi laajan tutkimuksen väitöstutkimustyössään ja se on aivan yksiselitteinen tämä tulos. Samoin on tutkittu sitä, että mitä valmennuksen kautta saadaan. Hyvällä valmennuksella ensimmäisen vuoden aikana voidaan saada aikaiseksi se, että myyjissä on tollainen ero, 40%.
Siis toinen myy lähes 1,5 kertaa niin paljon kuin se toinen pelkästään sen valmennuksen avulla. Eli kun oppii tuntemaan itsensä ja sen kautta oppii mukauttamaan itseään asiakkaaseen, päästään tollaisiin tuloksiin. Millainen on hyvä myyjä? Kaikki meistä on varmasti kohdannut joskus hyvän myyjän. Ja varmaan kaikki on kohdannut myös niitä huonoja myyjiä. Hyvän myyjän muutamia ominaisuuksia. Hän on hieman, siis ei paljon, vaan hieman keskimääräistä vahvempi päätöksentekokyvyssä. Hän on siellä keskialueella, jotta hän pystyy tulemaan hyvin toimeen ison osan ihmisten kanssa, mutta hän pystyy johtamaan, viemään sitä päätöstilannetta eteenpäin. Mutta hän vie sitä pehmeästi eteenpäin. Hän löytää mieluummin ratkaisuja, eli suhtautuu asioihin positiivisesti, ja hänellä on halu olla äänessä ja tuoda asioita esille, mutta ei liikaa. Myyjän yksi tärkeä ominaisuus on se, että hän on mukautuva. Hän pystyy kuuntelemaan oikeasti, mitä se asiakas sanoo, ja pystyy mukautumaan, sopeutumaan siihen tilanteeseen. Eli kun te valitsette myyjää tai mietitte sitä, että oletteko te itse hyvä myyjä, niin se tärkein tehtävä, joka on se, että maltanko kuunnella. Myyjän tehtävä on kuunnella, maltanko kuunnella, ja sitten sen jälkeen vasta se, että pystynkö johtamaan sitä myyntitilannetta. Myyjien kehittäminen. Olen päässyt seuraamaan muutamia menestyviä myyntipäälliköitä, myyntijohtajia ja jututtanut heitä, että miten he kehittävät myyjiä. Ja kaikilla heillä on tämä yhteinen viesti, että myyjää ei pidä kehittää niin, että valmentaa hänestä samanlaista kuin minä olen. Vaan pitää kehittää myyjää niin, että menee sen myyjän mukaan ja katsoo, että miten tämä myyjä tekee sitä kauppaa. Ja sitten sen jälkeen, kun on katsonut, miten se myyjä tekee sitä kauppaa, haastaa sitä myyjää miettimään, että millä tavalla toimimalla. Ottaa sieltä konkreettisia tilanteita. Oliko miettinyt tätä, mitä ajattelit tuossa kohtaa? Siis ei anneta myyjälle valmiita vastauksia, tee niin tai tee näin, vaan pistetään se myyjä kehittämään itse itseään. Me kaikki on kuultu näitä tarinoita riittävästi siitä, että on myyjäkoulutusta ja olin itse tuossa viime viikolla koulutuksessa, niin siellä eräs myyjävalmentaja kirjoitti sinne taululle kirjaimet MSL ja kysyi, että kuka tietää, mitä tämä on myyjäkoulutuksessa, niin kyllä siellä yllättävän moni nosti käden ylös. Ei, kun minä olen olla ainoa, kun nostin käden ylös, joka sanoi, että mitä se tarkoittaa. Mutta se, että ymmärtää määrän, suunnan ja laadun, niin se laatu pitää ymmärtää, että se on sitä asiakkaan kokemaa laatua, ei sitä myyjän tekemisen laatua. Tällä ajattelumallilla, hyödyntämällä tunneälyä, yllättävän pienillä valmennuksilla pystytään nostamaan myyntivolyymia todella paljon. Ja tämä, mihinkä viittaan tuo 40% tutkimus, niin se oli siis kaikille vielä aineettoman palvelun myyntiä, ettei puhuttu edes tuotemyynnistä. Pisserimerian väitöstutkimus, josta tuo ensimmäinen bullet pointti tulee, niin siellä on nimenomaan tuotemyynti, kansainvälinen tuotemyynti, jota hän pääsi hyvin, hyvin vahvasti seuraamaan, kun hän oli siis Wärtsilän talousjohtaja. Miten saada ihmiset motivoitumaan paremmin, miten innostaa heitä ja niin edelleen. Tuloksen tekijänä ratkaisevaa on sisäinen motivaatio. Ei siis se, että minä motivoin jotakuta tekemään jotakin, vaan että se ihminen löytää sisältään sen motivaation. Hän uskoo omiin mahdollisuuksiin, uskoo onnistumiseen ja sitä kautta pääsee eteenpäin. Tunneälyn avulla, siis käyttämällä tunneälyn tietoisuutta, ymmärrystä omasta tunneälystä pystyy, ja tämä on ehkä niin kuin johtajan kaikkein tärkein tehtävä. Johtajan pitää kaikissa tilanteissa, oli se sitten potkujen anto, kehuminen, rekrytointi, myynti. Kaikissa tilanteissa johtajan pitää pystyä olemaan aito itsensä. Koska sillä, että hän on aito itsensä, hän oikeasti viestii sille porukalle, missä mennään, mitä tehdään. Hän saavuttaa sen porukan luottamuksen, hän luo turvallisen ilmapiirin. Turvallinen ilmapiiri ei tarkoita sitä, etteikö vaikeista asioista puhuttaisi, vaan se tarkoittaa sitä, että asioista puhutaan, kun siihen on tarve, ja se ei kohdistu kenenkään hyökkäävästi, vaan kehittävästi. Tämä on äärimmäisen tärkeä asia.
Koska sitten kun ilmapiiri on turvallinen, niin vasta sitten pääsee siihen, että ihmiset oikeasti kertoo, mitä he haluavat saavuttaa, mihin he haluavat mennä. Niin kauan kun heitä epäilyttää se ilmapiiri, niin kauan he antavat niitä vastauksia, joita he olettavat, että heiltä halutaan kuulla. Ja siitä tulee kehittymisen este työyhteisölle. Tunneavun avulla pystyy ohjaamaan toimintatapoja, puhutaan kulttuurista myöskin, ja nimenomaan niin, että sitä pystyy viemään haluttuun suuntaan. Että se ei ole pelkästään sitä, että meillä on joku kulttuuri, vaan kulttuuria pystytään viemään. Olette ehkä kuulleet, että kulttuuri syö strategian aamiaiseksi. Siinä on pieni virhe, siitä puuttuu nimittäin yksi sana. Oikea termi on, että pelon kulttuuri syö strategian aamiaiseksi. Jos on hyvä kulttuuri, se tukee strategian eteenpäin viemistä. Jos ihmisillä ei ole turvallisuuden tunnetta, niin silloin se strategia ei koskaan onnistu. Jotta te voitte johtaa ihmisiä, jotta te voitte luoda sitä turvallisuuden ilmapiiriä, niin pitäisi opetella tunnistamaan ihmisen persoonallisuuden piirteitä. Ja tämä ei tarkoita sitä, että teidän tarvitsisi lukea 5 vuotta psykologiaa. Toki te voitte sitä harrastaa tai te voitte kouluttautua tunneälyasiantuntijaksi tai jotain muuta vastaan, mutta maalaisjärki toimii muutamissa asioissa ihan hyvin. Hyvä esimerkki on tästä, kun te seuraatte jotain työntekijää, niin jos käy niin, että aina kun joku pyytää häneltä apua, niin hän on aina valmis auttamaan. Hänellä ei koskaan ole liian kiire. Tämä on empaattisuutta, mutta tästä helposti seuraa, että A, se henkilö kuormittaa itseään, B, hänen omat projektinsa ovat vaarantuvat, hänen oma tekemisensä saattaa aikataulu pettää, koska hänellä on mennyt aikaa sen Ville-Petterin jeesaamisessa. Tämä on tärkeä tunnistaa, ja tämän näkee hyvin äkkiä. Vähän aikaa kun seuraatte ihmistä, niin huomaatte, että okei, tuolla on empaattisuus liian korkea. Aina valmis auttaa kaveri. Aika usein törmään siihen, että joku henkilö on valittu esimieheksi ja sitten kysytään, että no, mitäs me nyt pitäisi tehdä, kun tämä ei nyt toimi, tämä esimiehenä oleva. Ja siellä taustalla hyvin usein on se, että tämä henkilö on valittu esimieheksi, koska silloin kun hän oli työntekijä, niin hän oli kaikki aina jotain sanottavaa. Me kaikki tiedetään niitä ihmisiä, joilla on jokaisen asiaan jotain sanottavaa. Mutta se, että on halu sanoa, että on halu vaikuttaa, ei ole sama kuin, että on kyky tehdä päätöksiä. Niin tämä pitäisi tunnistaa ja seurata, että okei, meillä on tuo Ville-Petteri, jolla on kaikkeen sanottavaa. Selvä, kokeillaan, miten se Ville-Petteri oikeasti vie sen asian eteenpäin. Että sä olit mieltä, että miten sä toteutat sen, rupeat toteuttaa viemään eteenpäin. Pystyykö se ihminen saamaan päätöksiä aikaiseksi, niin se on sellainen iso asia. Kriisissä olevien työyhteisöjen tyypillisin ongelma tulee siitä, että siellä on tunnollisuus, se kulttuurit, ne säännöt hyvin tärkeät. Koko se työyhteisö pitää tärkeänä, että ei keikuteta venettä, ei sanota pahasti, koska se ei ole soveliasta, se ei ole hyvä tapaista. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että ongelmakohtia ei oikeasti nosteta esille, niihin ei tartuta, niihin ei puututa, vaan kaikki kiltisti vaan aina toteaa, että no eiköhän tämä tästä ja kyllä tämä jotenkin ja enpä nyt viitsi sanoa tuosta, kun joku saattaa pahoittaa mielensä ja niin edelleen. Tämä on kriisiorganisaatiolla hyvin semmoinen yleinen ongelma, että jos ei uskalleta, jos tavallaan vähän yksinkertaisesti voisi sanoa, että jos kriisiorganisaation johtoryhmässä tai hallituksessa ei koskaan kukaan ollut nyrkkiä pöytään, niin silloin meillä saattaa olla ongelma siellä. Niin yllättävältä kun se tuntuukin, niin riitely kertoo siitä, että työyhteisö on terve. Siellä uskalletaan olla eri mieltä ja siellä voidaan viedä asioita eteenpäin sen kautta, että niitä haastetaan, ettei jäädä sinne turvalliseen pelikenttään. Jos tähän tematiikkaan haluaa sukeltaa pidemmälle, niin Lauran kanssa meillä on tuommoinen valmentavan työotteen Otava malli ja siitä saa sitten lisätietoa meiltä. Sitten itsestäkin pitäisi saada vähän enemmän irti. Tämä on se kaikkein tärkein ja tämähän on se, mikä varsinkin PK-yrittäjät, mikroyrittäjät, pienyrittäjät, he lähtevät tekemään jotain, koska he rakastavat jonkun tekemistä.
Siitä se lähtee liikkeelle, mutta sitten siihen pitää tehdä se kirjanpito, koska se maksaa niin paljon kirjanpitäjälle, ja pitää tehdä sitä, ja pitää tehdä tätä, ja pitää tehdä tota. Ja tämä on ehkä se, joka erottaa menestyvät sitten siitä vähemmän menestyvistä, että ne malttavat keskittyä siihen, mikä on olennaista, ja delegoida ne tylsät työt muille. Silloin kun ne delegoi muille, niin silloin päästään keskittymään siihen, jossa ollaan tuottavimmilla. Jos ajatellaan, että mä teen sitä kirjanpitoa, niin minä, joka inhoan sitä paperityötä, jos minä rupean valmistelemaan niitä papereita ja niin edelleen, niin ensinnäkin mä lykkään sitä, kunnes on se viimeinen hetki, kun se on pakko tehdä. Sitten se hirveä pohtiminen, miten tämä nyt menikään. Mulla menee helposti päivä siihen työhön, jonka kirjanpitäjä tekee tunnissa. Plus, että mulla on koko ajan se stressi siitä, että mun pitäisi tehdä se. Kun sen delegoi sinne kirjanpitäjälle, niin sen päivän voi käyttää myyntiin. Ja saa todennäköisesti enemmän myyntiä aikaiseksi kuin sillä, että mitä saa säästöä aikaiseksi sen kirjanpitäjän tunnin. Ja sitä paitsi on paljon kivempaa. Eli nämä negatiiviset asiat, kuormittavat asiat ei oikeasti syö energiaa, saadaan enemmän aikaiseksi, ollaan itse positiivisempia, mennään pidemmälle. Yksi sellainen itsestä enempi irti asia on myöskin se, että oikeasti pitää uskaltaa kerätä palautetta ulkopuoliselta. Mitata itseään, millainen mä olen muiden silmissä, mitä ne muut sanoo, kertoo minusta. Ja tämä on sitä tunneälyn käyttöä, että pystyy hyödyntämään sen muiden palautetta. Sitten on se vaikea, opetella kuuntelemaan erilaisia ihmisiä. Alahuudan Matti, joka nyt kai jonkunnäköisenä menestyjänä pidetään, hän konetta aika paljon kasvatteli, niin kertoi, että kun hän nuorena miehenä oli esimiehenä, niin silloin häntä ei yhtään kiinnostanut kehityskeskustelua. Hän oli sitä mieltä, että sehän riittää, kun hän kertoo, miten menee. Ja kun hän päätyi sitten loppujen lopuksi oli koneenjohtajana, hän oli Nokialla opetellut kuuntelemaan muita ihmisiä. Niin siellä heidän tärkeimpiä resurssejaan oli ulkopuolelta tulevat ihmiset, jotka kyseenalaistavat heidän ajattelua. Eli sellainen ihminen, joka on teidän kanssa eri mieltä, voi olla teidän organisaation kannalta kaikkein tärkein. Mutta sitä pitää malttaa kuunnella. Kuunnella, että mitä se viesti ihan oikeasti on. Me ymmärretään sitä kautta erilaisuuden mahdollisuuksia meidän organisaation sisällä. Erään konsernin johtoryhmän kanssa, kun tehtiin töitä, niin pelkästään sillä, että he pystyivät näkemään, missä he ovat erilaisia, he pystyivät merkittävästi heidän omat sanansa parantamaan johtoryhmän työskentelyä. He pystyivät hyödyntämään sen ihmisten erilaisuudensa. Ja tietysti se, että kun kuuntelee erilaisia ihmisiä, niin sieltä saa sitten uusia ajatuksia, pystyy rikastamaan omaa ajattelua ja sitä kautta viemään asioita eteenpäin. Eli tämä oman mukavuusalueen laajentaminen toisten ihmisten kautta, niin se on se kasvun paikka, joka mahdollistaa ihan uuden maailman. Joku on sanonut, että organisaatiot eivät tuhoudu muutoksen takia, vaan ne tuhoutuvat, koska ne eivät muutu. Ja muutos vaatii sitä, että mennään uudelle alueelle. Se on tärkeää muistaa. Niin kauan kuin ollaan siellä tutulla mukavuusalueella, niin silloin me ei oikeasti olla muuttumassa, me ei olla oikeasti haastamassa. Ja jokaisen, oli sitten toimitusjohtaja, hallituksen puheenjohtaja, päällikkö, esimies, työntekijä, niin sinne uudelle alueelle meneminen, jotta sieltä voidaan oppia, vaatii sitä, että meidän voidaan olla turvallisesti siellä. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää mennä sillä tavalla sinne uudelle alueelle, että me voidaan ylläpitää tätä turvallisuuden tunnetta. Viimeinen vinkki tunneälyn käyttämiseen, itsen ja muiden johtamiseen, niin jos mitään muuta tästä mun pienestä puheenvuorosta ei jää mieleen, niin toivottavasti seuraava asia. Tämä on mulle itselleni ollut erittäin hyödyllinen, ja kun mä kuuntelen asiakkaita, mitä he kertovat, niin hekin kertovat, että tästä on ollut yllättävän paljon hyötyä. Hämmästyttävä juttu. Meidän aivot toimii nimittäin askeleittain, ne toimii tietyssä järjestyksessä. Ihan ensimmäiseksi siellä on se liskonaivot, nopeat. Se päättää itse asiassa saamansa signaalin jonkun niistä 40–60 000. Että onko se uhka meille, pitääkö paeta tai taistella. Sen jälkeen se katsoo, että voiko ton syödä. Jos ei se täytä näitä kahta kriteeriä, sen jälkeen se katsoo, että voiko ton kanssa lisääntyä. Että arvon
herrat ja rouvat, kun puolisonne kadulla katsoo toisesta sukupuolta olevaa ihmistä, niin se on vain ne liskonaivot, kun siellä toimii, että lepo vaan, ei mitään sen vaarallisempaa. Se on se nopea. Se tapahtuu hyvin tiedostamattomasti. Sen jälkeen se informaatio menee sosiaaliseen aivoon, jos ei ole tarvinnut lähteä taistelemaan tai pakenemaan, joka ohjaa sitä, miten me toimitaan muiden kanssa. Siis voidaan sanoa tämmöinen laumaymmärrys. Se on toisaalta valmiiksi opittuja tapoja, ja toisaalta me opitaan sinne joka päivä uusia malleja, uusia tapoja. Sosiaalinen aivo on meidän aivojen kaikkein vahvin. Se on armotta kaikkein tehokkain. Liskonaivot on ne nopeat, koska sen tehtävä on vain huolehtia siitä akuutista hengissä säilymisestä. Sosiaalinen aivo on siitä, mitä me toimitaan laulussa. Ja sitten sen jälkeen vasta tulee tämä rationaalinen ajattelu. Vaikka me kerrotaan, että noin rationaalisesti olen ajatellut tämän asian näin, niin kun tuon sosiaalisen aivon myllytehokkuus on 1 miljoona, niin sen rationaalisen aivon myllytehokkuus on 40. Eli suurimmassa osassa tapauksia se sosiaalinen aivo on se, joka meitä johtaa, ja sitten sen jälkeen me luomme sinne jonkun hyvän rationaalisen perustelun, että miten me teemme niin tai näin. Laske 10, näin mulle joskus pienenä sanottiin, no silloin kun mä olin pieni, se ei välttämättä olisi riittänyt mulle edes laske 10, mutta aivojen kannalta ei edes tarvitse odottaa 10 sekuntia, kun opettelee oikean tavan. Eli aivojen kannalta 3 sekunnin paussi. Se oli tommonen tauko, niin me keritään aivoissa käydä se informaatio sosiaalisesta aivosta rationaaliseen aivoon ja palauttaa rationaalisesta aivosta takaisin. Siinä ajassa me keritään miettiä, niin kuin mä mietin hyvin usein, että kun joku pyytää multa apua, että mitä se semmoinen tavallinen ihminen tekisi tässä tilanteessa. Koska mulla on se korkea empaattisuus, mulla on äärimmäisen vaikea luontaisesti jarruttaa sitä, että mä en lähtisi auttamaan jotain ihmistä. Mun pitää oikeasti miettiä, että mitä se tavallinen ihminen tekisi tässä tilanteessa. Ja kun sitä vähän aikaa tekee, vähän aikaa tarkoittaa noin 3 viikkoa päivittäistä harjoittelua, muutama minuutti päivässä. Ja sen jälkeen tästä toimintamallista rupeaa tulemaan polku aivoihin. Ja sitä kautta se rupeaa vahvistumaan se rutiini. Ja 3 sekuntia on yleensä sellainen tauko, että sitä ei ympärillä olevat huomaa. Sen he kerkii hyvin miettiä. Eli tämä ajatusmalli siitä, että okei, mä käytän sen siellä rationaalisessa aivossa ja lyön siellä vastapalloon, että hetkinen, mietipäs vielä, mitä se tavallinen ihminen tekisi, tai mietipäs, miltä tämä asia tuntuu ihmisestä, joka ei ole samanlainen kuin minä. Niin siitä pääsee eteenpäin. Mutta siis se pitää se aika käyttää oikein. Pitää oikeasti malttaa käyttää se 3 sekuntia ja ajatella, eikä vain odottaa, että menispä nyt se 3 sekuntia. Se pitää olla siis tietoista ajattelun ohjaamista, eikä vain odottamista. Jos kiinnostaa saada lisätietoja, niin tuosta löytyy meidän kotisivu. Joka päivä tulee jotain vinkkejä tuolla Twitterin, Facebookin puolella. Sieltä löytyy joka maanantai-aamu johtajuustaitoon liittyvä ohje. Ja sieltä löytyy muun muassa Alahudan Matin johtajuuskirjan tiivistelmän, voisi sanoa, se on noin 120 erilaista twiittiä, joita sieltä löytyy. Kiitoksia kaikille, ketkä oli paikan päällä. Paljonko meillä, Laura, oli porukkaa mukana? 6-70 välissä oli porukkaa mukana. Pari viikon päästä on seuraava. Jos olet Lahdessa, niin täällä on kahvia ja jotain syötävää tarjolla, parikymmentä mahtuu. Ja tietysti netin kautta voi tulla mukaan. Sinnehän on jo porukkaa ilmoittautunut, että kannattaa olla nopea ja varata se paikkansa, koska me 100 on luvattu tämä paikka ja siitä me pidetään kiinni. Meillä oli tosiaan reilu 90 ilmoittautunutta tälle päivälle, mutta ihan kaikki ei ole sitten päässyt tänne mukaan. Tässä tämänpäiväinen, ei paljon yli puolta tuntia. Tämä piti olla puoli tuntia, mutta muutamalla minuutilla vedettiin pitkäksi. Kiitoksia ja mukavaa iltaa kaikille. Me jatketaan keskustelua täällä vapaamuotoisesti. Moi!